Kyllä he hällänä. Vielä vaan. Pietempi. Istu päälle. Jukka. Mitkä siinä tukee? Vähemmän. Takajalasta. Honkastakin. Tässä just. Ei kun tuosta mistä Ylempää. Tästä Jänteinen. siitä tiukkaut. Ja toinen jalka saa olla vapaana, ei se saa. Toinen käsi leuassa, alaleuassa. Juholla leukki. Kyllä he Juho. Kato peukalo suuhun ja leukka. Kumpi se oli, Jussi vai Korpi? Tämä kaveri. Tää on purkuja. Kaveri. Kaveri. Sulla on tippunut puu. Niin on se jossakin Kuisvaaraa ai. Joo, pitää nyt pistää se. Morjekko. Ja Jukka koso seuraamassa. Joko se on polkenut tarpeeksi? Kyllä se on ainakin jutusta päätä. Kyllä se on jo polkenut aivan nokko. Totta se tuokaa kipiästi, saatana. Ei, se on niin ohut se on, ettei sekään. No kyllä se ainakin tämä vähän värähti. Värähtää se varmaan. Kyllä se vähän nytkä. Mutta renkaan kun panee, niin ei se värähdä. Se vaan kiristää ja loppuu se veren. Oletteko te lopettanut ne renkaan? Noniin. EU. Älä vielä, Tehän se lopetitta EU. EU-ko se lopetti? Te EU-ssa lopetitte se. Mikä näistä Oliko? vielä on? Tuoko se löi päänsä tuo yksi? Tuo paata. Tuo paatari vielä pitää purra tuosta. Että tuoko se juoksi Se aikaan karitti tuo, sen joka vielä. päätä puhistelee? Sillä saatte Miten? käydä vähän niistä. Mitenhän me tuo saahan tuo paada? Kyllä kai se nyt on. Onko köysi? Satana siinä on ollut jaloissa.